let's see. Ei heti luovuteta. Kerta alkoivat lyömään vähän napakammat tärpit edes, niin tuossa tuli alkuun tosiaan niin pieniä, vaan ihan törkeänä oli tuossa kauempana toisella selillä sitten, niin katsotaan miltä tää tarjoilee ennen kotiin lähtöä. Niin. Se olla vaan joku melkein ukkonen tulla tai joku mikä saisi ton paineen muuttua näiden hellejakson jälkeen, että löisi sitten useamman tunnin purut päälle. Tässä on ollut jonkun aikaa nyt tää tommonen pienempikin ahoi lyö sitten iso jiki 10,5 senttiseen. Ja sitten ne sylkee sitä muikkuja kuorta, mitkä on aika isoja. Ja sitten taas vähän matkan päästä toisella selällä niin ihan semmoista neulaa se muikku ja kuori. Sitten huomaa, että jikissä sama juttu, että siinäkin ne haluaa pienempää sit siellä. Nyt ei enää pieni kävene olla edes. Katsotaan ihan just for fun tyyppisesti reagoiksi kukaan tuon alla. 2D:lle puottaa, niin tuo välläri. No niin, kyllä se joku tulee. On pieni varmaan. Tai sitten tulee sivuttaa kaikille. Minä en oikein niinku värtsyt ei ikinä ollut. Sitten tulee toinen. Paukahtais nyt kunnon isot köllykät. Ui vitsi! Nyt oli hyvä tärppi. Vitsi! Oli kyllä vastari, oli kyllä jäljessä. Nyt oli hyvä tärppi. Huhhuh.